Hei, tervetuloa eläinfysiologian histologian luennolle, jossa nyt päästään termiin homeostasia. Me jo ihan ekalla luennolla vähän käytiin tätä asiaa läpi, että meillä on sisäympäristö, jonka me yritetään pitää mahdollisimman vakiona. Tämä ajatus tulee tuolta 1800-luvulta Claude Bernardin ajatus, milieu intérieur, milieu exterieur, eli meillä on tämmöinen sisä- ja ulkoympäristö. Ja tämä ulkoinen ympäristö on tämä elinympäristö. Siellä lämpötilat vaihtelee kesän ja talven välillä, välillä on aurinkoista, välillä pilvistä, välillä sataa ja niin edelleen. Ja sitten meillä on sisäympäristö, joka on kudosnesti ja veri, ja me yritetään nämä pitää mahdollisimman tasasena. Koska aineet vaihtuu tämän veren ja solujen välillä. Jos meillä veressä olisi välillä siellä on suolaa ja välillä siellä ei ole, niin ionit menis ihan miten sattuu solun ja ulkopuolen välillä. Ja se so vaikuttaisi myöskin solujen, solut räjähtelisi ja niin edelleen. Ei kauhean hyvä. Ja tästä Bernardin ajatuksesta on muutamia vuosikymmeniä myöhemmin lähti tekemään termiä homeostasia. Eli sitä, että tämä sisäinen ympäristö, kudosnesti ja veri, me yritetään pitää ne vakiona, koska se mahdollistaa ainoastaan sen, että me pysytään hengissä. Me yritetään pitää pH vakiona, me yritetään pitää nisäkkäinä lämpötilaa vakiona, me yritetään pitää ionipitoisuuksia vakiona. Ja miten tätä pystytään tekemään, niin me tarvitaan joku tunnistin, joku mittari, joka mittaa, että hei, nyt veren pH on muuttunut. No se miten mittari ei pysty tekemään oikeastaan päätöksiä, vaan sitä varten me tarvitaan valvontakeskus, joka käsittelee niitä viestejä ja ohjaa toteuttajia. Sitten me tarvitaan joku toteuttaja, joku tapa, millä me voidaan muuttaa sitä veren pH. :ta. Ja sitten me saadaan vaste, joka vaikuttaa joko niin, että se heikentää sitä, tai sitten jossain tapauksessa se voimistaa sitä. Ja tästä voidaan ottaa ihan konkreettinen tämmöinen arkielämän esimerkki. Me pidetään huoneen lämpötilaa 20 asteessa. Jos se lämpötila lähtee kasvamaan, niin meillä on termostaatti, joka laittaa lämpöpatterin pois päältä. Ja mikäli ollaan tämmöisessä viileässä ilmanalassa, niin se lämpötila laskee, kun huonetta ei enää lämmitetä. Vastaavalla tavalla, kun lämpötila lähtee laskemaan, niin termostaatti kytkee taas lämpöpatterin päälle, ja silloin se lämpötila kasvaa. Eli meidän huoneen lämpötilaa säädellään koko ajan tämmöisellä negatiivisella palautteella. Meillä on olemassa negatiivinen ja positiivinen palaute. Tämä negatiivinen palaute estää sitä ärsykettä ja vastetta. Ja tällöin me saadaan vaikka ruumiin lämpö. Se ei ole ihan tasan 37 astetta, vaan se välillä nousee vähän sen yli. Se, silloin me ruvetaan jäähdyttämään meidän elimistöä. Sitten se laskee taas pikkasen alle, 37 alle. Silloin me ruvetaan lämmittämään elimistöä ja niin edelleen. Sitten on toinen tapa. On tämmöinen positiivinen palaute. Ja tämä vaimistaa tätä ärsykettä ja vastetta. Tästä mun mielestä hyvä esimerkki on, kehitysbiologiassa käydään läpi tätä luteinisoivan hormonin piikkiä, joka on siellä estruskierrossa. Mutta toinen hyvä esimerkki on pepsiinin muodostuminen. Kun me syödään juustoa, eli jotain, missä on proteiineja, niin mahalaukussa se saa sen pintasolukon erittämään suolahappoa ja tämmöistä pepsinogeenia. Tämä pepsinogeeni pilkkoutuu tämän suolahapon toimesta pepsiiniksi. Ja pepsiini on semmoinen, joka pilkkoo kaiken maailman proteiineja. Ja yksi mitä proteiini, mitä se pilkkoo, niin on tämä pepsinogeeni, jolloin siitä pepsinogeenistä hyvin nopeasti me saadaan tehtyä sitä pepsiiniä, kun se itse lopputuote pilkkoo sitä. Ja no, me voidaan tätä sisäistä ympäristöä säädellä, mutta me ei ne aina pakko. Tuossa on saukko ja tämmöinen iso bassi niminen kala. Katottu erilaisissa ympäristön lämpötiloissa, niin saukkohan tietenkin pitää tämän äh, ruumiilämpönsä hyvinkin tasaisena, myös kylmissä vesissä. Mutta sen sijaan kala, niin sen ruumiin on ihan sama kuin tuon ympäristön lämpötila. Eli meillä on tämmöisiä eläimiä, jotka on säätelijöitä, pidetään se sisäinen ympäristö vakiona, ja sitten meillä on semmoisia mukautujia, jotka muuttaa sen sisäympäristön ympäristön ää, tota, ominaisuuksia sen ympäristö, tota, ulkoisen ympäristön mukaan. Mutta tällä kalallakin täytyy muistaa se, että meillä mikään eläin ei ole mukautuja kaikkiin muuttujiin. Vaan jos tämän ympärillä olevan veden suolapitoisuus muuttuu, niin varmasti tämä kala yrittää puskee sen ylimääräisen suolan kiduksista pois tai ottaa sitä itseensä enemmän. Eli nämä eläimet on joidenkin tekijöiden suhteen säätelijöitä ja toisten muka mukautujia. No, miten me voidaan sopeutua erilaisiin ympäristötekijöihin? Me voidaan muuttaa meidän fysiologiaa erilaisiin olosuhteisiin ja silloinhan ei ole adaptaatiosta kyse koska se olisi, että meidän geenit muuttuu tai, tai geenifrekvenssit muuttuu, eli se oli evoluutiota. Nyt me ollaan aklimoitumassa, niin silloin on yksilötasolla. Ja tässä on kaksi tapaa. Silloin nämä elintoimijat muuttuu näiden olosuhteiden mukaisesti. Ja tähän on kaksi tapaa. Meillä on aklimaatio, joka itsessään tapahtuu pelkästään labrassa. Jos me ajatellaan tuota edellisten kuvaa, niin siinä pelkästään lämpötila muuttuu. Siinä ei muuttunut kuinka paljon siellä on labrassa valoa, kuinka paljon siellä on ää, tota, ympäristössä happea ja niin edelleen. Ja sitten on tälle kaveri termi, on aklimatisaatio, joka tapahtuu tuolla villissä luonnossa. Jos me ajatellaan sitä kalaa, joka on siellä vedessä, niin siinä kun sen ympäristön lämpötila muuttuu, niin se voi samalla vaikuttaa siihen, että no... Kuinka paljon, jos me ajatellaan pohjoista pallonpuoliskoa, niin talvella se vedessä on varmasti kylmempää, mutta myöskin sinne tulee vähemmän valoa. Sitten siellä voi happipitoisuuskin muuttua, jos siihen pinna, tota, järven pinnalle tulee joku jääpeite ja niin edelleen. Eli usea ympäristötekijä muuttuu yhtä aikaa, kun on tämä akklimatisaatio. Jos me ollaan tarkkoja, niin akklimaatiota tapahtuu pelkästään labrassa. Ja tästä on vanha... Hyvä esimerkki on siinä, että otettiin simpukoita ja katsottiin erilaisissa lämpötiloissa. Huomataan, että veden pumppausnopeus riippuu aika lailla tasaisesti siitä, että mikä on sen ruumiin lämpö. Ja jos näitä eläimiä oli kerätty kylmemmiltä alueilta, niin silloin ne on aktiivisempia kylmässä. Ja myöhemmin tämä huomattiin myös siinä, että otettiin ne samalta alueelta ja säilytettiin kylmemmissä vesissä. Eli tehdään voidaan tehdä tämmöinen aklimaatio, aklimaatio koe osoittamaan se, että tämä riippuu ihan puhtaasti siitä, että missä lämpötilassa nämä, mihin lämpötilaan nämä on sopeutuneet. No, miten sitten nämä homeostasian muutokset? Me tarvitaan sen eh, termostaatin lisäksi tätä elimistön tasapainotilaa, sitä voidaan myös mu muokata. Ja tällöin esimerkiksi meidän ruumiin lämpö vaihtelee eri vuorokauden aikoina. Huomataan, että se on korkeimmillaan tuossa iltapäivällä ja sitten se on alimmillaan tuolla aamukuudelta. Ja tähän on syynä biologinen kello. Se säätelee monia ruumiin toimintoja. Huomataan, että, että se vaikuttaa esimerkiksi sydämen toimintaan hyvin paljon, lihasten toimintaan ja niiden reaktioihin eli hermoihinkin. Eli tuota, meillä on, on myös muita tekijöitä kuin pelkästään se, että mikä se lämpötila on. Eli me muutetaan myös esimerkiksi vuorokauden mukaan meidän metaboliatasoa. Kiitoksia.